Olen hyvin pahalla mielellä. Ja minä olen välkky. Sinä olet sen. Tee sitä, tee tätä, tee tätä. Noin. Tehdäänkö tästä vain sellainen... Tehdään vaikka joku spessu tästä. Sellainen yhteinen. Selvä. Että teemme yhteisen käyttäjän vaikka. Selvä. Tai ei tämä ole spessu. Tämä on vaikka sinun käyttäjäsi sellainen. Selvä. Se toisen käyttäjän. Tehdään tähän sellainen kysymys, että mistä pelistä te haluatte videoita? Kyllä, tämä on tämmöinen kysymys. Haluatteko te Unchartedista? Vai jostain Lego-pelistä? Vaiko jostain tappelupelistä? Eli vaikka, mikä se olikaan? GTAsta. Disney Universesta. Ja GTAsta. Ja jotain muita hyviä peliehdotuksia, jos te haluatte. Niin, voitte kommentoida, jos haluatte jotain hyviä peliehdotuksia. Mutta minä en mielellään pelaa kyllä mitään Terraria enkä Minecraftia. Sitten Jyppi voi vaikka tehdä minun kännykkään niitä videoita, jos haluatte jotain Minecraft-videoita. Niin, tai Terraria tai Garry's Niin. Garry's on minun videojuttuni. Joten siis, mitäköhän me ajattelemme? Niin, Garrymod ei ainakaan käy. Garry's. Niin, Garrysmod. Ja Minecraftissakin minä teen videoita. Ja Terrariasta en vielä tee. Niin, lopetetaanko tämä osa tähän? Tehdään vaikka vielä, että voimme ehkä ostaakin jonkun hyvän pelin, jos se on meidän mielestä hyvä peli, jonka Niin. te haluatte. Niin, voimme ostaa vaikka jonkun hyvän pelin. Ja sitten voimme lopettaa. Mutta ei Steamista! Ei Steamista! Ei Binding of Isaacia! Se on liian tylsä peli. Loppu.